No niin, hyvää maanantaita ja viikko käyntiin Asunnot Livestä. Mä oon Markku Mutanen ja mä välitän asuntoja Helsingissä ja taidetaan tässä nyt lähteä vähän pääkaupunkiseudulla vierailemaan Järvenpääkin puolelle. Mukavasti alkoi siis tämä viikko, mutta kerrotaan näistä jutuista, kun asioita sitten oikeasti varmistuu. Tänään aiheena tosiaan, että Helsinki uppoaa. Otettiin vähän tämmöinen räväkämpi aihe tähän alkuun, koska näin nyt on päässyt käymään. Tämä on kuvaa Flemarilta, Flemingin kadulta Helsingistä, tältä viikon lopulta. Tuossa joku isänpäivän lounaan lähti ja sitten pudonnut tonne tiehen. Ja tästä mä oon puhunut myös täällä Asunnot Livessä. Eli Helsingissä toi korjausvelka, eli miten infrastruktuuria on Helsingissä, perusinfrastruktuuri hoidettu, niin sitä on hoidettu surkeasti. Tällä hetkellä me Helsingissä rakennetaan muun muassa tuommoista miljardin maksavaa pyöräilysiltaa. Ja samaan aikaan perusinfra on tuossa kunnossa, mitä taustalla näkyy. Toi siis ei ole Ukrainasta, vaan toi on Helsingistä. Joo, näitä tosiaan pitäisi korjailla, mutta tässä on nyt kaiken tekemisen keskellä unohtunut Helsingissä se, että tosiaan tätä perusinfraa ei ole hoidettu. Ja tämä on siis Helsingin hallintopäällikön suusta suoraan tuolta luottamuspäiviltä, luottamusmieskoulutuksesta, missä olin. Ja siellä Helsingin kaupungin johtava talousihminen kertoi, että asia on näin. Kysyttäessä tosiaan, että viime vuonna Helsingin kaupunki teki 500 miljoonaa euroa voittoa, mutta samalla siis arvioiden mukaan noin miljardin korjaukset, 1-1,7 miljardin korjaukset on jäänyt tekemättä. Ja tässä nyt ruvetaan sitten sitä tulosta keräämään noissa asioista. Joo, korjausvelasta puhutaan. Ja tämä on semmoinen, tämä on niin kuin johdatus myös taas siihen Asunnot Liveen, että Helsingin kaupungilla se niin kuin näkyy näin isosti, mutta sama sitten jokaiselle, asut sitten kerrostalossa tai omakotitalossa, niin hyvä tarkastella sitä oman asunnon korjausvelkaa. Ei ollut mun auto tämä, mulla on Volvo, semmoinen harmaa, että ei ollut tämä mun auto. Ai että, se olisikin vielä, kun olisi ollut oma auto. Mutta sitä korjausvelkaa tosiaan tarkastella. Ja hyvä tämmöinen aasinsilta tähän aiheeseen, että hyvä kehitys ollut jo, että noista taloyhtiöistä pitää olla pitkän tähtäimen suunnitelma 5-vuotinen. 5-vuotinen ei mun mielestä kyllä ole hirveän pitkän tähtäimen suunnitelma, mutta antaa vähän nyt kuvaa kuitenkin siitä, että mitä remontteja on tulossa, mutta ehdottomasti tämmöiset 5-vuotissuunnitelmat, niin taloyhtiössä pitäisi olla vähintään 20 vuoden suunnitelma siitä, että mitä remontteja on tulossa. Siinä pitäisi olla semmoinen käsitys siitä, mitä pitää remontoida. Muuten sitten ne taloyhtiöt meillä alkaa näyttää pikkuhiljaa tolta. Ja samahan koskee sitten myös omakotitalopuolta. Ja kun ajatellaan, että meillä kuitenkin on keskimäärin niitä, mä tykkään puhua tästä 200 000 asunnosta ja 200 000 kiinteistöstä, niin se on vanhaa rahaa, vaikka ei täällä mummonmarkkoja saisikaan muistella, niin se miljoona, vähän reiskakin. Ja sitä kautta niin pidetään hei näistä meidän omista paikoista ja puitteista huolta. Jorma tulee sanoa, että onko velka siis pyöräilijöiden vikaa. No, nyt mä nostin tuossa introssa tosiaan esille, että Helsinki uppoaa, niin kuin tässä näkyy, ja nytten perusinfran korjaus on niin kuin laiminlyöty, korjaus ja kehittäminen on laiminlyöty, ja samaan aikaan me rakennellaan miljardisiltoja pyöräilijöille. No menee siellä ratikkakin, puhun siis tuosta Kruunuvuoren sillasta. Morosilitysrauta, pitääkö tässä laittaa veneet vesille? No mä laitoin, mulla on siis semmoinen 4-metrinen kumivene, en ajele millään huvilalla tai huvijahdilla, piti sanomanne, vaan tuommoisella kumiveneellä käydään välillä vähän poikien kanssa luontoretkeilemässä Helsingin edustalla, Helsingin saaria tutkimassa, ja laitoin sen tuossa just varastoon, ja en sen takia jättänyt paineita sinne, vaan sen takia, että se on helpompi säilyttää.
säilyttää sellaisena, mutta tuli tästä mieleen, että ehkä se on hyvä, että on kumivene sitten omassa autotallissa odottamassa, jos koko Helsingissä tilanne alkaa näyttää tolta. Kyllä kumppari, toi on hyvä, siis mulla on kavereet, kenellä on näitä miljoonajahtejakin, ja sitten kun on niillä pyörimässä tuolla, niin se on semmoista saatanan muista jännittämistä koko ajan, että sitten jos mulla olisi rahaa tuommoiseen miljoonajahtiin, niin sitten sitä rahaa pitää olla niin kuin miljardeja tilillä, että sen voi vetää karille ja soittaa johonkin huutonettiin, että tulkaa hakea se pois. Tuolla kumiveneellä, siis semmoinen, se on semmoinen pelastuslautan näköinen tai pelastusveneen näköinen kapistus, ja sitä ei sitä saa, niin kuin sitä ei saa uppoamaan yrittämälläkään. Ja ollaan oltu poikien kanssa vähän kovemmassakin myrskyssä, ja sitten kun rantautuu tuommoiselle kalliosaarelle, niin mä haluan nähdä, kun joku tekee sillä San Marinilla saman perässä, että pikkasen aallota vauhtiin ja moottori ylös ja rysäyttää sinne kalliolle ja kiskoo sitten sen veneen sinne kalliolle. Kalliolle suojaa. Ei tarvii jännittää yöllä ja kiva telttailla ja paistella vaahtokarkkeja. Ei tarvii stressailla, että pitääkö köydet. Mutta tämä on vähän sitä mun ajatusmaailmaa siitä, että jos nyt otetaan nämä sähkölämmitteiset omakotitalot listalle, niin jos sulla on 304 taloon rahaa niin Helsingistä, niin ei sun tarvii, tai ei ainakaan pitäisi tarvita laskea, että onko sun rahaa lämmittää sitä. Mulla on kanssa kumppari veneen perässä. Iso vene on hankala kuin korkea jne. Jeps. Se on, kyllä mä voin vähän myöntää, että kyllä aina silloin tällöin niin olisi kiva olla semmoinen isompikin vene, mutta sitten aika kiva tuolla 4-metrisellä kumpparilla, mihin onkohan siinä moottoreineen niin 1 tonni 2 pari kiinni, niin silloin aika kiva mennä. Moro Miikka, terveisiä Mikkeliin. Hei Latekala, suuri idoli. Kiitti Late. Paljon 3 × 4, se on suurin piirtein 12. Paljonko se 200 tonnin talo maksoi 25 vuotta sitten markkoina, kysyy Mipset. No se on aika lailla varmaan ollut 25 vuotta sitten. No ei ole ihan 200 000 markalla saanut. Mutta tämä antaa hyvä kysymys Mipset ja antaa perspektiiviä siihen. Ihmiset kysyy multa tällä hetkellä, että kannattaako mun myydä talo, kun hinnat sitä tai tätä. Ei kannata. Älkää myykö niitä taloja. Älkää käyttäkö välittäjää tai itsemyyjää. 5 vuoden päästä tuutte saamaan niistä taloista enemmän rahaa. Mutta sitten jos te olette vaihtamassa asuntoa, niin käyttäkää välittäjää, mikä on tehokas ja osaa toimia myös ja muuttaa sitä omaa toimintaansa markkinatilanteen mukaan. Siitä te maksatte. Ota yhteyttä markkomutanen.com. Kaarlo pyytää sanoa hyvää syntymäpäivää Kiijalle. No totta kai mä sanon Kiijalle hyvää syntymäpäivää. Sipuli kysyy, missä asun. Mä asun Puistolassa. Joo, moro Roni ja kiitti. Oot tullut ykköskatsojaksi. Joo, Mipset, siis ei varmaan ihan 200 000 on muuttunut 800 000 euroksi, mutta ei kaukaa, siis 400, mä veikkaisin, että 400 000 markkaa on maksanut talo, mikä on nyt 200 000 euroa, jos puhutaan 25 vuodesta. Mulla on vieläkin asuntoilmoitus tallella siitä, mä harkitsin siis ensimmäisen sijoitusasuntoni ostoa 2001 ja 34-öinen yksiö kampista, niin siitä oli hintapyynti 69 000 euroa. Siitä saa tällä hetkellä tälläkin markkinalla, niin sen, no ei nyt ihan 300, 200 000 siitä saa heti. Euro on 70-luvun markka. No asunto, joo, siis niin kuin rahassa, mutta sitten silitysrauta, jos asuntojen arvoissa vertailee, niin se on suurin piirtein, olisiko se nytten 2000-luvun markka on nyt 50 senttiä. Olisiko se niin? Aika lailla. Mikä on mun lempi NFL-seura? En oikeastaan lätkää seuraa hirveästi. Tulee tosi vähän NFL. Ei kun NFL. nyt me ollaankin Fudiksessa. Mutta yhtä lailla Super Bowl tulee katsottua. Joo, silitysrauta, mä huomasin virheeni.
toi, ei ole mitään erityistä seuraa, mutta kyllä Super Bowl on semmoinen tapahtuma, mikä aina pitää katsoa. Ja tossa, pitäisi muuten koittaa nyt katsoa tuossa C-morelta noita matseja tulee, niin jonkun verran ja tässä kauden aikana pari matsia. On NFL niin kuin mielenkiintoinen laji, varsinkin sitten, kun siihen pikkasen uppoutuu. Se toki ottaa vähän aikaa ja opiskelua, että siitä ylipäänsä ymmärtää mitään. Aika monihan sanoo, että toi jenkkifudis on taas pelkkää painia. Toisaalta, mikä siinä on vielä? Moro Tiina, kannattaako tällä hetkellä jo ostaa osaketta? Mistä osakkeesta me puhutaan? Jos me puhutaan asunto-osakkeesta, niin aina kannattaa ostaa asunto. Mutta sitten se tarjouksen tekeminen, se on se pointti, että jos rahallisesti miettii, niin se tarjouksen tekeminen ostovaiheessa on se, millä taas sitten asuntomarkkinoilla tehdään rajaa. Joo, valtionvalvoja, näin mulla oli vähän erilainen mielikuva toki kotikasvatuksen mukaan, mikä on tähän perinteiseen eurooppalaiseen jalkapalloon, niin sama käsitys oli NFL:stä oli laji, mikä on niin kuin vaan törmäilyä. Mutta tosiaan se on, sakkia viheriällä. Juuri näin valtionvalvoja hyvin tiivistää. Ja tervetuloa vaan mukaan seuraamaan Asunnot Live. NFL aika pitkälti, siinä on samoja elementtejä kuin omassa lajissa, niin brasilialaisessa jujutsussa, mikä mun mielestä se on enemmän ihmissakkia kuin tekisi mieli sanoa, että jopa enemmän sitä kuin urheilua. Ja tämä kyllä näkyy. Mä just kaverin kanssa, kenen kanssa tämmöisiä eläkeläispainijoita aletaan jo olemaan, niin juteltiin just tästä, että ei ehkä olla ihan samassa kunnossa enää kuin kaksikymppisenä tai kolmekymppisenä ja silti pärjätään, mutta se johtuu aika pitkälti siitä, että sitten niitä fyysisiä voimavaroja ja fyysistä osaamista pystyy korvaamaan aika pitkälti sitten sillä pelaamalla sitä lajinomaista sakkia. Moro Antero. Terve Niskalin maska. Terve Reikä. On teillä nimimerkkejä. Moro John Dano. Mutta joo, tänään aiheena vähän toi stadin uppoaminen. Ja haluan nostaa keskusteluun sitä, että Helsingistä puhutaan, että on tehnyt niin ja näin paljon voittoa. Mutta samaan aikaan niin se Helsingin korjausvelka, millä sitä voittoa ollaan tehty, niin se alkaa nyt näkymään. Tiina laittaa lähinnä maailman tilanteen ja korkojen kannalta kysyin. Kyseessä rivitalo-osake ja yksityinen myyjä. Joo, siis sit mä Tiina oikeastaan vastasinkin ihan oikein. Eli perheasunnoissa kauppa käy tälläkin hetkellä oikein hyvin. Ja tärkein on se, että muista tehdä tarjous. Et nyt näkemättä sitä kohdetta, niin nyt kannattaa siihen hintaan kiinnittää huomiota, että ei maksa ylihintoja tällä hetkellä markkinalla. Mutta perheasunnoissa se hintataso on aika lähellä, että jos se on hinnoiteltu noin niin kuin sanotaan välittäjien keskiarvon mukaan ilman niitä ylihintoja, niin kyllä mä sanon, että hyväkuntoisen rivitalon, tai mikä siinä, jos tarjous on alhainen, niin vaikka huonompikuntoisenkin rivitalon ostaminen on järkevää. Joo, Miikka tuossa tiivistääkin, että asunnon osto on aina kannattavaa. Sanon näin, vaikka olen vuokranantaja. Itselleen mieluummin maksaa. No juuri näin, kyllä se edelleenkin noi on, että kyllä mä oon näitä lööppiotsikoita täällä aikaisemminkin stornannut ja nyt niin kuin liikaa se, että jättää jonkun oman unelmansa siihen omaan unelmakotiinsa muuttamisen tekemättä, koska lööpissä kirjoitetaan, että korot on, niin se ei ole järkevää. Toki se kannattaa niin kuin Exceliin laskea se oma varallisuus, mitä kannattaa sitten niin kuin maksaa tälläkin hetkellä. Mutta sanotaan, että tällä hetkellä asunnon ostaminen on paljon järkevämpää, tai näin niin kuin rahallisesti, jos ajatellaan, niin tällä hetkellä sä saat asunnon halvemmalla kuin 5 vuoden päästä. Ja sitten jos ajatellaan, että sä 5 vuotta odotat jotain, niin sit sä oot, mä tykkään kärjistää vähän aina, myönnetään, niin asuksen sen 5 vuotta sitten pahvilaatikossa tai joku kaverin luona vai maksat sitä vuokraa jollekin.
Jeer laittaa ostaneensa Salosta 72 neliön rivitalo kolmio päädyn 60 tonnia. Kuulostaa hyvältä. Millä sä ostat, kun pankit ei anna lainaa? No mä viimeksi torstaina juttelin pankkirin kanssa, kuka vastaa erään pankin asuntolainapuolesta, ja sanoi, että lainaa annetaan edelleenkin ihan normaalisti. Ainoa, missä on niinku kiristynyt, niin nyt ollaan tultu lähemmäksi sitä finanssivalvonnan ohjesääntöä, eli niitä omia pääomia pitää toki löytyä. Eli ennen annettiin käytännössä kysymättäkin, niin tehtiin järjestelyitä, että omaa pääomaa ei tarvittu ollenkaan. Et nyt on siinä se pieni, eli sitä omaa pääomaa tarvitaan jonkun verran, ja silloin tavallaan se on se, mitä mulle tuli palautteena, että mikä on kiristynyt tuolla asuntolaina puolella. Mikä on asuntomarkkinatilanne nyt verrattuna pari vuotta sitten, kysyy Kelamies. No, mä päivitin tuon lokakuun tilanteen, Kauppalehti sitten lähti siinä peesaamaan, ja tosiaan asuntomarkkina, kauppojen lukumäärät on puolittunut vuodessa. Eli viime, kattokaa mun sivuilta markkumutanen.com, sieltä löytyy tarkemmin, mutta noin 1000 kauppaa tehtiin lokakuussa, mä puhun Helsingistä nyt, 1000 kauppaa kuukaudessa Helsingin alueella lokakuussa 2021. Ja nyt viime kuussa tehtiin 500 kauppaa. Mä vähän pyöristämään ton tarkempiin lukuin muista, mutta kauppojen määrät putosi 50%. Tämä oli tarkka luku. Ja se te kertoo asuntomarkkinatilanteesta paljon. Eli kauppaa tehtiin hyvin vähän määrällisesti ja hinnat oli 6% laskussa. Eli vuoden takaisesta niin 6% pudotusta asuntojen hinnoissa. Mutta mä väitän, että jos lähtisi nyt pilkkomaan, että mistä se pudotus on tullut, niin siellä on paljon nyt tapauksia, missä on maksettu ylihintaa. Ja nyt kun ollaan jouduttu, siis 2021 maksettiin paljon niitä ylihintoja, eli välittäjä sanoi, että kyllä tästä 200 000 asunnosta saan 240 000, ja se sai. Ja me välittäjät saatiin niitä ylihintoja. Osa maksoi siitä 200 000 asunnosta tuossa 2021. Tai otetaan nyt esimerkiksi, mulla on ihan oikea esimerkki nimittäin tapauksesta, missä 200 000 asunnosta maksettiin 240. Se olisi pitänyt nyt myydä. Ja mä sanoin siitä, heillä on vaikea tilanne, niin sanoin, että siitä saa sen 190, 180 niin kuin nyt ja järkevällä myyntiajalla. Ja kuulemma pitää saada se 240. No, olen tuossa seurannut kohdetta, ei ole mennyt vielä kaupaksi. Tämä niin kuin esimerkkinä siitä asuntomarkkinatilanteesta. Mä väitän edelleenkin, kilasin yhden Kalliossa toimivan asuntosijoittajan kanssa siitä, että mä sanoin, että mä saan Kallionkin yksiöt ja kaksiot myytyä sillä hinnalla, mitä niistä on maksettu 5 vuotta sitten. Olen edelleenkin samaa mieltä. Väitti, että en saa, mutta mä näkisin, että Kallion hintataso on se, että jos otetaan 5 vuotta pakkiin hinnoissa, niin edelleenkin 5 vuotta sitten ostettu asunto, niin se myydään tällä hetkellä voitolla. Tiina sanoo, minulle jo laina myönnettiin, mutta on sanottava, että lainan saati on kyllä tiukentunut. Joo. Näin mä siis, toi mikä mulle tuli tuolta tutulta pankkiirilta palautteena oli se, että nimenomaan tuossa oma rahoitusosuudessa niin ovat tiukempia. Osuuspankissa ainakin Mikkelissä on lähes mahdotonta saada lainaa ja tämä on hyvin monen suusta kuultu. No sit kannattaa vaihtaa pankkiin. Eli muistakaa se, että jos teillä on unelma johonkin, niin jos se oma pankki ei anna lainaa, niin Suomesta löytyy 3 muuta isoa, vähintään yhtä hyvää kilpailijaa, niin pyytäkää tarjous muistakin pankeista. Tämä on semmoinen niitä elämän isoja asioita, missä kannattaa kilpailuttaa. Hei, huomen korot on ekstra ja korot on ekstrassa huomenna sitten vinkit siihen, millä voit tehdä järjestelyn, millä säästät asuntolainan koroissa ja teet semmoisen rakennelman, mikä on paljon parempi kuin pankin tarjoamat lainaturvat, mitkä on todella kalliita. Voisiko välittäjän osaamista hyödyntää enemmän versus kuntotarkastaja? Avaas Mipsetti vähän eli miten välittäjän osaamista voisi hyödyntää enemmän? Mä mielellään kuulisin tästä, koska jos mä en osaa jotain osaamista, niin tarjota, tai varsinkin varmasti en osaa sitä viestiä,
niin mielellään kertoisin ja ottaisin vähän mipset tuosta ajatuksesta koppia. Emil Stenvik laittaa, miten paljon pitää olla säästössä pääomaa, että saa lainan joku suuntaa antava summa. No kyllä mä uskon, että se 10%, kommentoikaa hei täällä, niin siis ensiasunnon ostossa 5% ja jos ei ole ensiasunto, niin 10% pitäisi olla niitä säästöjä. Mutta kommentoidaan, jos tiedätte. Toi on semmoinen mun fiilis. Kelamies sanoi, että voiko, kuinka vaikea on myydä asunto ilman välittäjää. No voi myydä, siis hyvin voi asunnon myydä itse ilman välittäjää. Ja en mä sanoisi, että on millään lailla siis vaikeaa. Ei asunnon no mun on helppo sanoa, että oman työni tekeminen, niin en pidä sitä vaikeana. Mutta se, miten se sitten myydään, niin se on sitten se toinen asia. Eli jos ei tunne yhtään asuntokaupan tekemistä, niin sanotaan, että kun ensimmäiset 3 asuntokauppaa olet tehnyt, niin sen jälkeen se menee jo sitten ihan hyvin. Sitten semmoinen, mikä kannattaa huomioida, niin on se ehkä enemmänkin, että se turhan munkaan, niin kuin toki mä puhun puolueellisesti, eli käyttäkää välittäjää, ottakaa yhteyttä markkumutanen.com. Tätähän mä toistelen koko ajan. Mutta enemmän se on, niin kuin teidän pitäisi kysyä, että jos te harkitsette asunnon itsemyyntiä, niin kysykää asunnon ostajilta. Kysykää täällä ohjelmassa, että kuinka monelle on kynnys ostaa asunto asunnon itsemyyjältä, kuinka moni ostaa asunnon mieluummin välittäjältä. Tämä on vähän semmoinen tietyllä tavalla mikä asia, mikä nyt kannattaa huomioida joka tapauksessa. Itse kun olen ostanut asuntoja, niin olen suodattanut aina itsemyyjät pois. Tämä vähän jakaa mielipiteitä. Tämä on vähän sama kuin tarjouskauppa jakaa mielipiteitä. Mä oon nyt reagoin tähän markkinaan siis siten, että mä oon tehnyt tarjouskaupalla nyt kaikki kaupat lokakuussa, milloin Helsingin asuntokauppojen määrä putosi 50%, niin mä tein itse ennätyskuukauden lokakuussa. Ja tuun nyt jatkamaan toistaiseksi sitä, että mä avaan kaikki kohteet tarjouskauppoina, missä asiakas siihen toki loppujen lopuksi vaikuttaa, eli jos asiakas haluaa siihen perinteisen pyyntihinnan laittaa, niin en mä siihen sano ei muuta kuin toki sitten asiakkaalle siitä. Mutta nyt on hyvin mennyt kaupaksi. Tämä toki jakaa mielipiteitä, ja tästä tarjouskaupasta me mielellään keskustelisin, koska osa sanoo, niin kuin nyt, mä olin pitkästä aikaa pidin tuossa yksityisnäytön, tai siis julkisen näytön, mä aina ilmoitan kyllä julkisesti niistäkin. Tästähän on ollut keskustelua, että minä myyn kaikki kohteeni tutuille sijoittajille. Mutta varsinkin tuo tarjouskauppa tuotteena, ja, eli hinta on koko ajan näkyvissä. Sä voitte tarjota koko ajan niistä kohteista. Ja se, että mä pidän julkisia näyttöjä, eli aina pääsee tutustumaan mun kohteisiin ihan avoimesti, kuka haluaa. Ei tarvii edes yksityisnäyttöä pyytää. Joo, niin tämä, kuka oli yksityisnäytön sopinut, niin siinä kun aloin sit laittaa lappuja ja esitteitä tuohon asunnon eteen, niin että minä olen kyllä yksityisnäytön pyytänyt. No, voi olla, että sä oot pyytänyt, mutta mä pidän julkisia näyttöjä. Tämä on vähän semmoinen, missä niin kuin kumpaa sitten miellyttää, ja pidin oman pääni, vähän tuntui, tieksä. Kyllä te tiedätte joskus, kun huomaa, että toinen vähän suhtautuu negatiivisesti. Mutta tämähän menikin sitten niin mukavasti, että kun oltiin siellä näytöllä, niin asiakas sitten kysyi, että niin, ottaisitko sä mun asunnon myyntiin? Ai että tuntuu hyvältä, kun pidit sen oman linjan ja sit sait siitä niin kun siltä hieman suhun negatiivisesti suhtautuneet ihmiseltä sen tavallaan isoimman niin kun tunnustuksen, mitä voi omasta työstä saada. Et, no ottaisitko sä mun asunnon myyntiin? Meni mukavasti. Hei, tuossa puhuttiin tuosta, että paljonko pitää olla oman rahoitusta asuntoa. Intersum laittaa, että ensiasuntoa 10%, muut tyyliin 20%. Hei Intersum, millä saaks vähän kysyä, että mistä tiedät nuo luvut, koska toi kuulostaa aika korkealta. Elina Ripatti, kiitti seuraamisesta. Moro Vesli, moro Mamuti.
Koska toi 20%, se alkaa olla semmoinen summa, että jos ajatellaan niin kuin Helsingissä, että pitäisi aina olla se 20% niin kuin uuden asunnon ostossa laittaa sitten siihen pääomaa kiinni, niin se alkaa syömään ihmisten pääomia todella paljon. Ja tästähän mä puhuin kanssa, eli se, että älkää maksako nyt niitä asuntolainoja pois. Se ei ole järkevää. Eli jos ja kun meillä on nyt se inflaatio, niin se kyllä syö sen teidän asuntolainan. Ja ihan vastaavasti, että jos teillä on ne rahat sidottuna sinne asuntolainaan, niin siellähän ne menee. Eli nyt jos teillä on tilillä ylimääräistä rahaa, niin sijoittakaa se. Sijoittakaa itseenne, sijoittakaa yrityksiinne, sijoittakaa kavereidenne yrityksiin. Älkää välttämättä ostako niitä kryptoja. Hei, voitaisiin puhua tänään, poikkeuksellisesti puhutaan tänään kryptoista. Katsotaan, saadaanko toi 90 katselijaa niin vähän yli. Mä oon koittanut vähän keskustelua noista kryptoista vältellä, mutta tänään mun tekee mieli puhua kryptoista, koska nyt on slas tulossa tällä viikolla. Huomenna on korot on ekstra. Huomenna mä päivitän pelkästään oikeastaan noi korottilanteet, mutta nyt on slas-viikko menossa ja puhutaan nyt kryptoista ja kryptouhkapeleistä ja sitten startup-rahoituksesta ja muusta myös tässä samalla. Mä kuulisin mielellään porukan kommentteja tuosta. Tämähän on nyt paljon herättänyt keskustelua, eli kryptokriisi jatkuu ja FTX romahti. Jeer laittaa, että 5% ensiasunto on täällä Salossa. No joo, siis mä ihmettelen, jos pankit on nostanut, koska jos ensiasunnon ostajan pitää maksaa 10%, 20%, 15%, niin jos ajatellaan Helsingissä, että se ensiasunto on se 200 000 keskimäärin Helsingissä, niin keneltä ensiasunnon ostajalta löytyy 30 tonnia, se 15% siitä 200 000 niin takataskussa. Aika harvalta, ja jos nyt pankit oikeasti on, Jarno, niin kuin tuossa laitat, että 15% ja 30% pitäisi olla omaa rahaa, niin aika harvalta se löytyy sitten takataskusta. Moro Lassi Markus. Tämmöisenä perheen isänä, niin kolme lasta on, sen verrasta on tuuri käynyt. XRP 1000 euroa betsinä. Niko laittaa, just pyysin lainaa kolmesta pankista, pyysivät 15% omarahaa tai vakuutta 100 000 edestä. Aika kova. Minkä kokoluokan lainaan, Niko? Eli jos 100 tonnia, jos mun nollat osuu oikein, niin 100 000 vakuuksiin, niin oikeasti siis, jos lainaamista pyörittää sitä 100 000, no niin kuin tuossakin, että kolmasosa pitäisi olla reaalivakuuksia Nikon lainasta, niin sitten pitäisi kyllä korkotaso liikkua aika 0%, että jos siellä on laina, siis asunto, ja siihen vielä sitten 100 000 niin kuin omaa rahaa kiinni, niin ei toi niin kuin pankit, hei come on, teillä on, ja sitten teidän bisnestä suojelee vielä valtio. Eli jos menee joku mönkään, niin sitten vielä valtio on rahoittamassa, niin ei se pankit voi mennä noin. Joo, user, samaa mieltä. Siis en ole vähän aikaa siis ostellut asuntoja, mutta silloin kun ostelin asuntoja, niin käytännössä ilman omaa rahaa tuli ne lainat saatu. Korko 1% molemmilla puolilla plus Euribor. Mikä Euribor? Hei, kerros vielä, Niko, mitä Euribor ei tarjottu. Tästä mä oon puhunut paljon tuossa koroton lähetyksessä, että pankit tarjoaa vain 12 kuukauden Euriboriin, mutta nyt olisi kiva kuulla muitakin vaihtoehtoja. Nordea tarjoaa tällä hetkellä pelkästään 12 kuukauden Euriboriin. Jos joku haluaa meidät laina-asiakkaaksi, niin ottakaa yhteyttä markkumutanen.com. Mutta päivitän huomenna noita laina-asioita tarkemmin. Niin, Mipsät, meinaat, että siis et välittäjä mieluummin kuin kuntotarkastaja. Ja
Joo, Niko laittaa, että 12 kuukauden Euribor, mutta se mun mielestä siis se pitäisi olla 3 kuukauden Euribori, mitä saisi. No just niin kuin Tsiki laittaakin, olisi kiva, jos tarjottaisiin 3 kuukauden Euribori. Pankit tekee siis kartellin omasta bisnestä tällä hetkellä, että ne tarjoaa vain 12 kuukauden Euriboria, kun 3 kuukauden Euribori olisi prosentin alhaisempi. Ja sitten jos laskette siinä, niin sillä, että pankit kartellinomaisesti hinnoittelee tuotteen nimeltä asuntolaina, niin ne ottaa 1% siitä välistä. Ja sitten kun sillä 1% kerrotte koko Suomen asuntolainakannan, niin siitä voitte miettiä, että mitä bisnestä Suomessa kannattaa tehdä. User laittaa tänään taas yksi lainaneuvottelu. Pyrin kovasti kyselemään myös 6 kuukauden Euriboria tai kiinteää tasaerää. Hyvä, sä oot kuunnellut selkeästi Asunnot Live, mutta mä en ota tästä enempää, koska mä haluan huomen puhua aiheesta Asunnot Live, korot on ekstrassa. Millä pystyt turvaamaan sen, että sun kuukausittainen lyhennys ei nouse, vaikka korot nousisi? Pankit taas pyörittää taatelintallaajia. No valtionvalvoja, meillä pitäisi olla siis valtionvalvoja. Oletko ajatellut tämmöistä työpaikkaa niin kuin oikeasti? Siis jollain laillahan valtio ja pankkeja pitäisi valvoa. Et siis pankit tekee jo liiketoimintaa, mutta millä ehdoilla? Et nyt no hypätään tähän päivän, puhutaan näistä kryptoista lisää, kun joitain kiinnostelee. Mikäs meillä nyt oli päivän? Ei kun tästähän mä laitoin. Joo. Tästä mä tein TikTokinkin, niin nyt me kaikki yllätyttiin siitä, että asuntolainojen nousseet korot kiihdyttivät myös inflaatiota. Tää on ollut hauska täällä keskustella ihmisten kanssa, kun te olette aika moni ihana ekonomi tullut sieltä sanomaan, että Markku, sun pitäisi lukea noi taloustieteiden ykköskurssi, kun mä oon koko ajan hokenut sitä, että EKP:n korkojen nostot eivät tule katkaisemaan inflaatiokierrettä, vaan pahentavat inflaatiokierrettä ja lisäävät laman uhkaa. Kun mä oon sanonut tänne, niin täältä on tullut aina, että nyt korkoja pitää ostaa, kun meille on koulussa opetettu, että korkoja nostamalla, niin inflaatio loppuu. No ei se loppunut. Miten meni omasta mielestä? Katsotaan, onko täällä yhtään rehellistä, kuka on tullut mulle sanomaan, että mun pitäisi lukea paremmin noi taloustiedon perusteet. Onko yhtään rehellistä, kuka tulisi sanomaan, että sori, olin väärässä? Kyllä mä teen virheitä kanssa, ja kun mä teen virheitä, niin mä myönnän ne heti ja pyydän anteeksi. Silloin ne virheetkin korjautuu. Moro, Valtteri. Kyllähän ne kryptot ensi vuoden aikana on jo pankissa myynnissä. Yhtä kryptoista ollaan ostamassa Nordean rahansiirtoihin. Mitä kryptoa ollaan ostamassa Nordean rahansiirtoihin? Mä kuulisin mielellään tosta. Ja nyt kun Mipset, mä oon kommentoinut kryptoja, niin mähän oon kommentoinut sitten noita kryptovaluuttoja. Eli kryptovaluuttoja sijoitustuotteena. Siellä kryptojen taustallahan on yrityksiä, mitä sitten toki rahoitetaan kryptovaluutoilla. Mutta se, että näitä yrityksiä, mitä rahoitetaan kryptovaluutoilla, niin mä puhun niistä sitten ihan yrityksinä. Enkä halua sotkea sinne taas sit sitä kryptosanaa, mikä tuo jotain niin kuin maagisuutta sitten esimerkiksi rahan siirtoja toteuttavan yrityksen toimintaan. Moro, Jarno. No kato, kun Yle kirjoittaa näin, että asuntolainojen nousseet korot kiihdyttivät myös inflaatiota. Ja tästähän me, Jarno, ollaan täällä channelilla puhuttu ja monesti on sanonut, että Euroopan keskuspankin korkojen nostot, niin ne ei tule katkaisemaan inflaatiokierrettä, vaan päinvastoin ne vaikuttaa yksityisen markkinan toimintaa, ne heikentää Suomen kotimarkkinan toimintaa ja nämä heikentää kaikkien meidän asuntovelallisten varallisuutta. Suokukko laittaa, että inflaatio vaikuttaa liian moni asia, ei ole näin mustavalkoista. No mä voin sanoa hyvin yhden asian, energian hinta.
Se, että meidän energiapolitiikkaa on johdettu päin metsää viimeiset 10 vuotta, niin se on vaikuttanut siihen, että meidän energiahinta on täysin hallitsemattomalla tasolla, ja se pitkälti aiheuttaa tämänhetkisen inflaation. Olisikohan täällä puhutaan 8% inflaatiosta, niin olisiko tuosta 80% energiahintoja ja 10% asuntolainoja, ja loput tulee sitten jostain muusta. Mitä oot sua kukko itse mieltä? Mä sanoin yhden asian, mistä johtuu toi inflaatio. Se on energiahinnat. Eikä mikään höpötys, että koska Venäjä ja koska Putin on niin paha, vaan se yksinkertainen tosiasia, että me ollaan johdettu meidän energiapolitiikkaa surkeasti viimeiset 10 vuotta. Tai itse asiassa vähän pidempääkin. Ei sillä ole mitään väliä, mitkä paperit omistaa. Sillä on merkitystä, miten sä itse opiskelet asioita. Hyvä Toni, mä oon ihan samaa mieltä. Voisi puhua elämän koulusta, mutta on mulla muutama tutkintokin. Mutta kyllä mä koko elämäni oon halunnut kehittää itteeni ja tuun jatkossakin kehittämään. Mipset laittaa, XRP on neuvoteltu Nordean siirtoihin. Valtionvalvoja sanoi, itsekin kritisoin sun korkopolitiikkaa, koska asia ei ole yksiselitteinen. Joo, mutta tässä on niinku, aina on niinku kaksi suuntaa. Ja mä puhun kanssa siitä, että enhän mä sano myöskään, että negatiiviset korot pitäisi olla, vaan mä puhun siitä, että korkojen nostot on ollut nyt, me ollaan nostettu, tai EKP on siis nostanut korkoja aivan liian nopeasti. Et mun näkemys on se, että jos me oltaisiin nyt jossain ohjauskorolla 0,5% tasossa, niin se olisi tällä hetkellä niin kuin oikea taso. Nyt ollaan nostettu liian nopeasti ohjauskorkoja, ja samaan aikaanhan EKP puhuu jo Italian tukipaketista, eli siitä, että Italialle jaetaan ilmaista rahaa. Ja jos EKP jakaa ilmaista rahaa, niin se tarkoittaa, että se inflaatiokierre vaan syvenee, ja korkojen nostot tulee ainoastaan sinne yksityisen sektorin ja kaikkien meidän asuntovelallisten niskoihin. Ja se entisestään heikentää sitä kotimarkkinan kysyntää. Kiitti Elina seuraamisesta. Mipset laittaa, että tällä näkymällä kryptovaluutat olisi pankin valikoimassa ensi vuonna jo. Ja mä olin tuossa yhdessä Mastercardin järjestämässä tilaisuudessa, ja sielläkin oli pari kryptovaluuttoja. Itse asiassa kryptovaluuttojen turvallisuuteen liittyviä ja tunnistamisteknologiaan liittyviä toimijoita. Ja tämä on aika mielenkiintoinen, varsinkin sitten tämä tunnistaminen, mikä on sitten kryptovaluutoissa sitten se haastava tekijä, niin tämä on haastava, jos täällä siis itse en ole sanonut, mutta Nordea kuulemma neuvottelee kryptovaluuttojen kanssa siitä, että rahasiirtoja tehtäisiin kryptovaluutoilla, tai ei kryptovaluutoilla, vaan yritysten teknologialla. Ja se semmoinen ikävä kirjainyhdistelmä ja kryptot, kun GDPR, niin ei vielä kulje käsikädessä. Ja mielenkiintoista, jos Nordea tämmöistä suunnittelee. Kryptoissa olen ostanut 200 ja viime vuonna vaihtelin ja kotiutin 5 000, mistä verot maksettu. Hyvä Jer. Ja tämä edelleenkään, siis en ole täällä millään lailla negatiivisesti suhtaudut kryptoihin tai sanoi, että kryptoja ei saisi olla olemassa tai vastaavaa, vaan pelkästään kryptoihin on sanonut sen, että kryptovaluuttoihin sijoittaminen, niin se on uhkapelejä. Joo, thanks sua kukko. Mä koitan nostaa näitä asioita. Huke kysyy, kuka on sun saunakaveri? Mikä saunakaveri? Mistä me puhutaan? Mulla on paljonkin saunakavereita. Juhan laittaa, Robert Kiyosaki puhui, että tässä on tulossa kaikkien lamojen kuningas, mikä on nyt tulossa. No me tuolla Setämiesten kanavassa Facebookissa puhuttiin vähän näistä kryptoista. Nyt näihin on herännyt kaikki. Tässä voidaan puhua tästä FTX:stä tai kryptoista yleensä, niin nythän on ollut tähän FTX:n, sanokaa, korjatkaa vaan, jos mä oon väärässä, mutta
Tavallaan tähän on pörssinä toiminut yritys, missä eri pienemmät yritykset, mitkä on siis hankkinut rahoitusta myymällä kryptovaluuttoja, ne on pyörittänyt sitten toimintaansa niin kuin startup-yritykset pyörittää. Tämä on yksi keino ollut heille hankkia rahoitusta markkinalta, ja nyt kun koko pörssi meni nurin, niin heidän rahat on siellä. Ja niitä ei sieltä enää ulos saa. Ja nyt kun mennään sitten startup-maailmaan ja venture capital-maailmaan, niin siellä taas kuulemma puhelimet soi aika kuumana rahoittajille, että nyt tarvitsisi saada jostain rahaa, että tarvitsisi ne palkat ja kulut maksaa. Ja seuraava kuukausi tulee olemaan kyllä mielenkiintoinen. Ja tämä teema, miksi mä nyt tätä nostan, niin tänään voidaan puhua tästä, koska toi slassi on itselle rakas tapahtuma, ja olen ollut slassissa mukana sen alkuajoista asti, niin että olisikohan ollut vuosi 2007, niin olin myös slassin pääsponsorina. Moi moi! Ja tämä niin kuin taas sitten perinteisessä startup-maailmassa, niin se rahan kerääminen on tapahtunut euroissa tai dollareissa, ja ollaan kerrottu sitten niille sijoittajille, bisnesenkeleille ja venturekapitalisteille, että hei, meillä on tämmöinen yritys ja tämmöinen kiva idea ja olisi kiva saada miljoona. Mä vähän nyt kärjistän tätä pitsaamista, ja täällä kryptoissahan tavallaan se sama on ollut taustalla, että on kerrottu, että meidän krypto yritys tekee sitä ja tätä ja tota sähköiseen markkinaan liittyen, ja meillä on tämmöinen kiva uusi tokeni. Otan näitä, ja kun meidän yrityksen arvo nousee, niin sen kurssi nousee tähän suuntaan. Ja sehän tokenihan on tehty, ja kryptovaluutat sitten helpoiksi vaihdantavälineiksi. Ja miksi mua tämä kiinnostaa erityisesti on se, että tuli tuossa 2010, mitä 15, jossain tuolla, näistä on niin kauan aikaa jo, niin perustettu tämmöinen kansainvälinen joukkorahoituspalvelu kuin Pocket Venture. Ja ai että, kun olisi siinä vaiheessa tajunnut tänne, että olisi pitänyt alkaa käyttää omaa valuuttaa, eikä koittaa käyttää euroja tai dollareita. Se tuolla rahan kerjuussa, pitsaamisessahan on se haaste, että oikein niin kuin sitä tehdään aika paljon niin kuin alueellisesti. Eli helsinkiläinen yritys niin tuntee muutaman helsinkiläisen sijoittajan, ja aika vaikea lähteä niin kuin täysin tuntemattoman yrityksen keräämään rahoitusta sitten kansainvälisiltä markkinoilta. Mutta nämä kryptot on nimenomaan muuttanut tämän, ja nyt mä oon itsekin pikkasen tätäkin keissiä lueskellut enemmän, niin ai että, näin jälkeenpäin on tosi helppo sanoa, että näinhän se olisi pitänyt silloin itsekin tehdä toi oma bisnes. Venäjä hyväksyi kryptot maksuiksi, koska sanktiot, poliitikot Saksaa ja Euroopan suohon, laittaa Joonas. Huke kysyy, että onko mulla saunakaveria. On mulla saunakavereita. Tykkäänkö sushista? Tykkään. Siis kalalle mä oon allerginen, mutta tonnikalaa on pystynyt syömään. Eli yksi joku kysyi aikanaan täällä, että mikä on mun suosikki sushini. Semmoinen se perus riisimöykky ja siinä päällä se tonnikala palani. Mä oon aika yksinkertainen kaveri, niin yksinkertaiset jutut on hyviä. Spekti, mistä tää tulee? Moroveke. Mut joo, noista kryptoista. Ja katsotaan nyt, miten tää vaikuttaa, tää FTX:n romahdus sitten. Tuolla Setä-kanavalla tosiaan tästä puhuttiin, ja tämä on niin kuin nyt yllättävän, tai sanotaanko, että tuolla on tiettyjä yrityksiä, missä tunnen ihmisiä, mitkä on ihan venture capital-tason yrityksissä töissä, niin ovat yllättyneet sitten, että miten voi olla niin, että firman rahat on ollut kiinni sitten yhdessä paikassa, missä sitten tavallaan näitä firman rahoja on treidattu, ja ne on ollut sidottuna tämmöiseen yksittäiseen, sano nyt ihan tahallaan pelivaluuttaan. Johannes kysyy, mikä on asia, mitä itse seuraat ja mitä kautta yrität kasvattaa omaa vaurautta? No siis mä yllättäen seuraan siis asuntomarkkinaa Suomessa, asuntomarkkinaa Helsingissä ehkä niin kuin tällä hetkellä
kiinteistövälitys niin kuin alaa. Nämä on semmoiset, mitkä mua kiinnostaa ja aika paljon seuraan siis kansainvälisiä trendejä siitä, että mihin niin kuin kiinteistövälitysala on menossa. Vähän harmittaa, vasta jälkikäteen huomasin, että Las Vegasissa oli maailman suurimmat kiinteistövälitysalan messut just viime viikolla ja olisin saattanut jopa lähteä, jos olisi osunut aikaisemmin silmään. Hei, jos teillä osuu silmään jotain kiinteistövälitysalan tämmöisiä, kun nyt oli esimerkiksi nämä Las Vegasin messut, niin vinkatkaa. Mä lähden ihan varmasti käymään. Ja miten mä koitan omaa, mä en yritä mitään. Mä inhoon yrittämissanaa. Mä rakennan tällä hetkellä omaa henkilöbrändiä ja sen kautta se mun vauraus, jos nyt puhutaan rahallisesta vauraudesta, niin aika paljon tällä hetkellä toiminta sitten sitoutunut siihen. Mä oon palkkatöissä tosiaan huoneistoketjulla tällä hetkellä ja tavallaan niin kuin yrityksen kautta sen oman vaurauden rakentaminen ei ole tällä hetkellä se juttu, mutta sitten niin kuin tiedätte ketkä kiinteistövälitysalaa tuntee, niin täällä aika paljon kiinteistövälittäjän se oma brändi on se, mikä sitten ratkaisee, että kenet se asiakas loppujen lopuksi kutsuu sinne kotiinsa arvioimaan sitä kotia ja kenen kanssa se sitten sen toimeksiantosopimuksen tekee. Ja tämä on se, miksi mä tätä Asunnot Live-lähetystä pidän, eli päästään vähän tutustumaan ja mä pääsen tässä kertomaan aika monelle ihmiselle kerralla, että moi, olen Markku Mutanen ja välitän asuntoja Helsingissä ja rajauksella PKS-alueella. Oli kiva puhelu, tuli tässä ennen lähetystä, missä asiakas silleen kaarelleen kysyi, että no tulisiko sä Järvenpäähän arviokäynnille? No kyllä mä tulen, ei hätää, mutta mä tarkoituksella puhun niin kuin Helsingistä, koska mä asun Puistolassa ja onhan se mukava mennä, että mulla on tällä hetkellä 150 metriä oman kodin takapihasta lähin kohden myynnissä ja nyt tuli toinen kohden myyntiin, mihin meiltä on 300 metriä matkaa, niin tämä on, te ymmärrätte, että jos mä lähden Järvenpäähän, no Järvenpää on ihan hyvä kohde, koska Lahdentietä, niin no menee sinne puoli tuntia melkein, mutta se on sanotaan, että jos mun pitäisi tulla Espooseen lähteen, niin Espoo on kyllä vähän vaikea, että kyllä mä yritän Espoota välitellä, että mä sitten hinnoittelen itteni yli varmaan sitten Espooseen. Ja sitten katsotaan, kun kohtaas tulee joku Westendistä kysymään, että tuutko välittämään Westendiin, niin sitten mä joudun jo pyörtämään puheeni. Ei ole sijoitusasuntoja tällä hetkellä, keskityn ihan tähän välitystyöhön. Tämä oli vähän semmoinen puolittain, piti myydä, että saatiin omaa kotia eteenpäin ja sitten pääsen myös sanomaan, että mä keskityn kiinteistövälittämiseen, en kiinteistösijoittamiseen. Tämähän vähän aina, että jos ajaa kaksilla rattailla, niin siitä voisi tulla keskustelua. Valtionvalvoja kysyy, mitä mieltä, kun Jetin korttitalo ja kulissit kaatuu lopullisesti Suomessa? Siis ensinnäkään en toivo Jetille mitään pahaa. Mulle jää jäänyt ihan positiivinen kuva ukosta, mutta en tiedä nyt, mikä juttu tämä nyt, hei, mä oon Jetille laittanut haastattelupyynnönkin ja lupas tulla juttelemaan TikTokissa, mutta ei ole vielä saatu aikaa sovittua. Ja kysyn sitten näitä, että mikä juttu tämä kebab-bisnes nyt esimerkiksi on, että äkkiseltään, niin kun, jos nyt katsotte Suomen julkkiksi, niin kertokaa mulle huonompi bisnes kuin suomalainen julkkis ja ravintolat. Kertokaa mulle yksi ravintola Suomessa, mikä on tehnyt kannattavaa liiketoimintaa yli avajaisviikonlopun Suomessa, missä on joku suomalainen julkis mukana. Tämä FTX-juttu mulla tässä takana, tällä viikolla Slush-viikkoja. Halusin vähän tulla juttelemaan niin kuin omasta historiasta startup-maailmassa samalla, ja mä en tiedä, tietääks moni, mutta mulla on tosiaan on rakentanut tämmöisen Pocket Venture, mikä oli kansainvälinen joukkorahoitusmarkkina, ja tosiaan ei ole enää olemassa yritystä, mutta saatiin me se pyörimään, ja tosiaan kauppaa tehtiin kaikille mantereille, eli tavallaan saatiin ne niin kuin transaktiot toimimaan manterten välillä ja rahaliikenne sitä kautta pyörimään, mutta ai että mua pikkasen näin jälkikäteen harmittaa, että sitä omaa alustaa ei tullut tehtyä tuon kryptovaluutan päälle, koska jos meillä olisi ollut kryptovaluutat käytössä, niin me oltaisiin tavallaan
pystytty. Se, mikä oli haasteena, oli nimenomaan rahatransaktioiden tekeminen eri maiden välillä ja sitten kaikkien mahdollisten legislaatioiden huomioon ottaminen sitten eri maissa. Mutta sitten tavallaan toi kryptosana olisi ollut niin kuin se kaiken niin kuin helpoksi tekevä, vai olisiko sittenkään? Vielä huonompi business vaikuttaa olevan Harkimo ja Jokerit. No eiköhän Harkimokin niissä ole ihan hyvin tienannut. OP Viitanen kysyy, mitä mieltä on kryptoista. Siis kryptovaluutat on uhkapelejä. Yritys tarkoittaa, että yritetään tehdä jotain eikä välttämättä onnistu. Joo, FS, siis mä oon hyvin yrittäjähenkinen ja ollut useampia omia firmoja, osa neutraalisti kuopattu, osa positiivisesti kuopattu, ja olen tehnyt yhden konkurssinkin, että olen nähnyt yrittämisestä niitä hyviä hetkiä ja vähän huonompiakin hetkiä, mutta se toi yritys, niin kun se yritysteema, niin kun tätä mä nostan enemmän, että jos jenkkisanaa entrepreneur miettii niin kun uuden etsijänä ja uuden tekijänä verrattuna sitten suomalaiseen sanaan yrittäjä, yrittelijä, niin se on se kalskahdus, mitä mä haluan, että kun puhutaan jostain, että mä teen jotain, niin en mä yritä myydä asuntoa, vaan mä myyn asuntoja. Joo, eikö tää oli just FS9750. Sori, mä en ehtinyt tuota sun kommenttia lukea. Mut puhutaan siis just samaa asiaa. OP Viitanen laittaa, mun mielestä suurin osa kryptoista on riskisijoituksia, mutta on siellä joitain, kannattaa tutkia tarkemmin. Joo, tämä on tämä klassinen kryptouskovaisten. Mä tässä 15 minuuttia käyttänyt siihen aikaa, että on kertonut aika paljon, että tunnen kryptoyrityksiä, kryptotaustoja ja ketkä on mukana siellä niin kuin tekemässä eri hankkeita, mitä sitten rahoitetaan sillä kryptovaluutalla. Ja sitten tähän kryptovaluuttaan sijoittaminen, niin uhkapelejä. Miikka kysyy, siis mä en nyt lue edes tuota kysymystä kokonaan, koska siis mä suhtaudun Jetiin positiivisesti. Ja niin. Sitten mä vähän ihmettelen sitä, että miten Jeti on lähtenyt kebab-toimintaan ja ravintolatoimintaan mukaan. Mä uskon, että hänellä kiinteistöpuolella olisi paljon annettavaa. Riikka kysyy, että onko menossa Slassiin tänä vuonna. En ole messukeskukseen menossa paikan päälle. Mä en ole muutamaan vuoteen kierrellyt siellä betonilattiaa. Ja silloinkin kun kiertelin, niin enimmäkseen olin siellä saunaosastolla. Saunaosastolla ja siellä puolella istuskelemassa sitten, mutta noihin oheistapahtumiin tulee osallistuttua, että muistaakseen täytyisi kalenterista katsoa, huomenna on Ruotsin suurlähetystötapahtuma, eikö keskiviikkona, ja brittien suurlähetystössä on, ja nähdään siellä, jos olette tulossa noihin suurlähetystötapahtumiin, mutta britit ja Ruotsin suurlähetystö, mulla on kutsut sinne, niin pääsee pitkästä aikaa taas sovittelemaan sitten smokkia päälle. Joo, en ole lukenut Jetroja Jallis-keissistä ja se, että mitä herrat sitten keskenään tekevät. Niin siinä on kyllä kaksi semmoista, että jos kaksi liikemiestä tekee jotain, niin en mä tiedä, pitäisikö siitä nyt edes sitten iltapäivälehtien kirjoitella ja pitäisikö meidän väitellä siitä. Mulla ei ole mitään hajuukaan, mitä on tapahtunut keississä, ja mä väitän, että teillä on vielä vähemmän hajuukaa, ja se, että sitä luetaan, ja sitä aletaan jonkun ihmisen mainetta pilaamaan sillä, että iltapäivälehdessä lukee, että Jetro ja Jallis on jotain, niin en lähtisi muodostamaan niin kuin, tai muuttamaan käsitystä sitten ihmisestä kenestäkään sen mukaan, mitä siellä iltapäivälehdessä sitten lukeekaan. Riikka laittaa keskiviikkona myös tämä kryptoihin liittyvä Open Protocol. Niin mulla on keskiviikko aika täynnä. Päivällä olisi aikaa, mutta illalla mulla on kaksi tapahtumaa jo sovittuna ja ne on molemmat niin kuin melkein samaa aikaa. Iltapäivä on tukossa. Moneen aikaa toi Crypto Open Protocol on. Muuten keskiviikkoa voisi vähän vielä täyttää.
Bernd Pegel, moi moi. Ei ole mielipidettä ihmisistä minkään etnisen taustan mukaan. Katsotaan toi Crypto Open. No. Eiköhän nämä kryptohommat ole Henkan hommia. Joo, antaa Henka hoitaa näitä. Mutta mä otin tämän poikkeuksellisesti tänään. Voin jutella näistä kryptoista, kun tuossa parin entisen kollegan kanssa juteltiin. Meillä oli siis tämmöinen Pocket Venture joukkorahoitusalusta, mikä me tehtiin sitten ihan kansainväliselle asti. Ja ei liiketoiminta ei ollut ihan samaa mittapuuta kuin tämä FTX:llä, ja tosiaan tehtiin kauppaa sitten käytännössä euroissa tai dollareissa, ja sitten kun sitä yhteistä valuuttaa ei ole, niin se oli vähän haaste. Ja näin jälkeenpäin miettinyt, että me tehtiin aika lailla samaa kuin FTX, mutta meillä ei ollut niin kuin valitettavasti kryptovaluutat sitten. Että se, että jos me oltaisiin valittu niin kuin kryptovaluutat ja sitten eri yritysten tokenit tähän kaupankäyntiin mukaan, niin olisi ollut mukava kilpailla kyseisen herrasmiehen kanssa. Ja taas sitten, kun itseen miljardilinnoja ja omaisuuksia itselle tarvii, niin tässä olisi ollut hyvin, hyvin mielenkiintoinen bisnes. Pelaatko Markku Veikkauksen pelejä? Ne on uhkapelejä. Kryptot ei ole kaikki huuhaata. En mä ole väittänyt, että kryptot olisi huuhaata millään lailla. Mä oon sanonut, ja nyt kun OP, sä sotket vielä sen, että kryptot ja kryptovaluutat. Mä oon koko ajan sanonut, että kryptovaluutat on uhkapeliä. Ja sitten kryptotoimijat, mitkä rakentaa siis eri kryptojen erilaisia yrityksiä, niin siellä on hyvin erilaisia yrityksiä. Ja mä oon verrannut tätä kriisiä ja kuplaa, mikä nyt tässä on, niin aika lailla sitten, että nähdäänkö me tämmöinen 2000-luvun IT-laman, mikä oli suhteellisen lyhyt, niin vastaavanlainen kryptolama, että kuinka syvällä nämä krypton lonkerot oikeastaan sitten on meidän yhteiskunnassa. Täällä puhuttiin jo, että Nordea olisi suhtautumassa johonkin kryptotoimijaan positiivisesti. Ja näistä olisi kiva kuulla vähän teidänkin kommentteja. Mä nyt tämän, miksi mä tämän nostin siis, on se, että kun tässä puhutaan nyt erilaisista lamoista ja mikä laukaisee mitäkin, niin onko nyt mahdollista, että tämmöisen FTX-kryptopörssin konkurssi, puhallus, niin laukaisee jonkunnäköisen maailmanlaajuisen dominoefektin. Täällähän on paljon nytten rahoitusta hakeneiden yritysten rahoja nytten menetetty ja kovaa vauhtia erityyppisten sijoittajien ja rahoittajien puhelimet kuulemma maailmalla pirisee, että nyt tarvii saada rahaa, koska ei ole käteistä, ei ole likviditeettiä. Binance Academy YouTube-kanavalla, okei. Okay. Kyllähän tässä rytisee sekä osake- ja kryptomarkkinoilla. Kannattaa pitää penkistä kiinni. Kyllä. Outoa, että puolustelet jetiä. No, tää selkeästi, Jokke, jos mut kysyy joku jostain ihmisestä jotain negatiivista kantaa, ja mä vastaan siihen, että en tuomitse ketään Iltalehden uutisten perusteella, niin en tuomitse ketään Iltalehden uutisten perusteella. Ja en tunne siis jetiä ollenkaan. Miikali jäi toi, mä vastailen Miikka tuohon, jos kirjoitat tuon loppuun. Jokke laittaa, että Jetti on koksupää, joka on sellaista veloissa, että ei ikinä tuu enää mitään Suomessa saavuttamaan. No tää, ootko Jokke ihan Iltalehteen lukenut? Johanne laittaa, media on huijausta, mitä enemmän siellä lukee negatiivista ihmisistä ja asiasta, sitä enemmän on lukijoita. Johanne Selfsperkki, täsmälleen samaa mieltä sunkaan. Että se, että mä en lähde nyt, en tiedä enkä tunne, mitä Jeti tai Jallis on tehnyt, niin se, että niistä lukee Iltalehdessä jotain, niin en todellakaan lähde ihmisiä tuomitsemaan sen perusteella. Henrik laittaa, kaikki liittyy toisiinsa, mutta ottakaa pörsseistä rahat pois ja laittakaa omaan lompakkoon. Meinaan kryptoja yleensä. Joo.
Terve Kardon ja terveisiä Valkeakoskelle. Tämä on mukava. Onko täällä Helsingistä ketään? Hei, helsinkiläiset, laittakaa peukkuu tai nyrkit tulemaan. Mulla on Helsinki Valkeakoski, tai siis Valkeakoski, Mikkeli, Järvenpää. Mitäs tänään on tavoitettuna? Mut, no niin, tsiki, hyvät. Meillä on helsinkiläisiä. Hyvä, Niksutin. Loistavaa, koska mä koitan tässä niinku Helsinkiä kohderyhmänä kovasti huudella, koska minä välitän asuntoja Helsingissä. Ja jos olet harkinnut asunnon vaihtoa Helsingistä, niin ota yhteyttä. Joo, hyvä, Henrik, Helsinki City. Ketkä on nähnyt sen videon? Helsinki City, mä myyn tämän kaiken. Moro Suvi, terve Tups, joo Helsingille peukut, hyvä hyvä. Mutta hei, Helsingistä, kun nyt meillä on helsinkiläisiä kanavalla, niin mitä te olette mieltä siitä, että Helsingissä rakennellaan miljardisiltaa pyöräilijöille, mutta samaan aikaan sitten Helsingin korjausvelka on kasvanut ihan käsittämättömäksi. Mä varoittelin tästä jo viime syksyllä ja nyt tämä alkaa näkymään. Jos te katsotte, niin kun tämä on viikonlopun uutinen, mikä vielä jatkuu, ja tästä on nyt Helsingin kaupungin tai Helsingin veden johtaja kommentoinut, että ei ole edes tiedossa, kuinka vakavia nämä ongelmat on, ja nämä tulee jatkumaan tulevaisuudessakin. Niin nyt pitäisi Helsingin oikeasti panostaa myös korjausrakentamiseen ja sen infran korjaamiseen ja kehittämiseen, ennen kuin me rakennetaan koko Helsinki täyteen kerrostalopeltoja. Tups on Itä-Helsingistä, moro moro. Eikö se mene niin, että mitä iistimpää, niin sitä siistimpää. Mulla oli aika perinteinen isänpäiväkardon. Kahvit tuli sänkyyn, se on semmoinen mukava juttu. Ja sitten kolmelta pojalta isänpäiväkortteja lueskeltiin siinä. Ne on ihan huippuja. Ja varsinkin noin ne on vanhin poika, 11-vuotias on jo, no se on jo tuommoinen esiteini, mutta sitten kaksi nuorinta, niin niillä oli niitä kivoja, että miksi isi on tärkeä sinulle, ja nuorin taisi vastata, että isi on tärkeä, koska isi on niin vahva. Kaipa tuonne voi ottaa ihan positiivisena. Ja sitten käytiin temppukamppailut oli, eli mä ohjaan tuommoista 3-5-vuotiaiden temppukamppailuryhmää. Siellä isänpäivä paini ottamassa, ja sitten vedin noin vanhempien ryhmät prassijutsuun siihen perään, ja sitten kävin pelaamassa keskimmäistä poikaa vastaan fudispelin, isät vastaan pojat. Yllättävän hyvin jakso vetää fudista 2x28 minuuttia. Ja sitten sit mentiin mun faijalle isänpäivälounaalle. No sit ilta menikin, siinä vielä säädettiin vähän pihaa ja laitettiin kumivene telakalle autotalliin, niin siinä se sitten menikin se isänpäivä. Joo, kahvit tuli Markku itse sänkyyn, se on se isänpäiväklassikko. Kerrankin saa juoda kahvit rauhassa sängyssä. Joo, Niksutin, tämä on just näin, eli tämä on ihan, siis jos te katsotte tätä, niin tämä ei ole siis Ukrainasta, vaan tämä on Helsingin keskustasta tai Kalliosta, Flemingin kadulta. Ja tämä, niin kuin, nämä uutiset tulee vaan yleistymään, jos ei nyt perusinfraa laiteta Helsingissä kuntoon. Hirveä kiima rakentaa uutta ja matalaa rakennusta muun muassa Malmin lentokentälle, ja sitten tämänhetkinen perusinfra näyttää tuolta. Ei ole mitään järkeä vähentää autoja keskustasta. No, tästä ollaan LKV täysin samaa mieltä. Muutenkin mä oon tuossa Anni Sinnemäen kanssa jutellut aika paljon tästä aiheesta ja siitä, että keskustan vetovoimaa pitäisi lisätä. Ja vaikka meillä Annin kanssa saattaa hieman olla näkemyseroja asiasta, niin oli kyllä hieno saada Annilta palautetta, että kerrankin joku, kuka on sitä mieltä, että Helsinkiä ei rakenneta liikaa, vaan päinvastoin. Anni on saanut kauheasti negatiivista postia siitä, että Helsinkiä rakennetaan liikaa. Mä oon kyllä tuossa Annin kanssa täysin samaa mieltä, eli Helsingin keskustaan pitäisi investoida rajusti, erityisesti asuinrakentamiseen ja sitten autoiluun. Eli keskustatunnelit pitäisi rakentaa, ja mun mielestä toi on ihan hyvä
ajatus vihreiltä, että otetaan autokaista tosiaan kokonaan pois tuosta Espalta. Se kuulostaa hyvältä ja Esplanadista pikkuhiljaa niin kuin rakennettaisiin ihan oikeaa puistoa. Ne autot voisi ottaa sieltä pois, mutta tuonne Helsingin alle voisi rakentaa sitten reilusti lisää autotunneleita. Johannes kysyy, miten on mahdollista, että Suomessa on isot verot, mutta Suomi ottaa koko ajan lisää velkaa. No, jos sitä rahaa jaetaan koko ajan muualle Suomesta, niin joutuuhan sitä ottaa lisää velkaa. Se on hyvin yksinkertainen yhtälö. Sami laittaa, että katsojamäärät kohonneet. Hyvä Markku, kiitos, kiitos. Ja kiitoshan tästä kuuluu teille. Kiitos, että jaksatte seuraa ja kiitos, että jaatte tosiaan näitä mun TikTokkeja. Ja nyt tuolla, mä en tiedä, en ole nähnyt minkä verran toi on saanut katsojia toi TikTokki, missä puhun siitä, että Yle raportoi siitä, että asuntolainojen korkojen nostot kiihdyttivät inflaatiota. Tämähän on se hauska aihe, mistä ollaan puhuttu. Ja täällä Asunnot Livessäkin tästä ollaan väitelty ja saanut aika paljon siitä palautetta, että kuulemma korkojen nostot hidastavat inflaatiota. Ei mennyt niin. Meni niin kuin minä ja muun muassa Sanna Marin sanoi. Eli uhkana on se tosiaan ja niin siinä kävi, että asuntolainojen korkojen nousu kiihdytti inflaatiota. Tämähän teillä, ketkä Asunnot Liveä seurasi, niin olikin jo tiedossa. Ja tämä on se, mitä minä ja Sanna Marin ollaan Euroopan keskuspankin suuntaan kommentoitu, että korkojen nosto ei hidasta inflaatiokierrettä, vaan päinvastoin se ajaa meitä kohti taantumaa. Tässä on ehkä se erona, että Sanna Marin toki ajattelee sitä, että hän haluaa valtiolle ilmaista lainaa, mitä hän voi jakaa, koska sillä hän saa helposti valtaa, kun ilmaista rahaa lupailee kaikille. Mä näen taas huolen siinä, että tämä tuhoaa meidän kotimarkkinan, koska meidän kaikki rahat menee kohonneisiin energialaskuihin ja sitten noihin asuntolainojen korkojen maksamiseen. Korvaako tienhoitolaitos, jos käy tuolla ja autolle? En ole tiiä, en tiiä. Moro Karoks. En ole muuten jätkillä kova bändi, menkää seuraa Karoksia. On Brutal Death Metal Band from Finland. Käykää kaikki seuraamassa Karoks-bändiä. Samima laittaa, kesällä kasarmitornin ympäristö muutettiin kävelykaduksi, ei mitään järkeä, sitten pahlo käpy. Kiitti Riikka seuraamisesta. No joo, siis Samima, siis niin kuin mä sanoin, niin jos mä olisin jotain katuja laittamassa kävelykaduiksi, niin sitä ennen pitäisi tehdä korvaavat liikennejärjestelyt. Mutta kyllä mun mielestä niin kuin liikenne kuuluu tuonne Helsingin alle, ei sinne päälle, mutta ne pitäisi tosiaan ne keskustatunnelit rakentaa ensin ja rajusti lisää parkkipaikkoja, jotta Helsingin keskustaan on helppo tulla ja siellä on helppo liikkua autolla. Kiitti Dubs tykkäyksistä. Joo, ja ottakaa muutenkin kanavaa seurantaan. Tää on, mulla on muutama tuttu, ketkä muakin konsultoi näissä someasioissa ja ne on ihmetellyt sitä, että tänäänkin tunnin verran on tässä jutellut ja 2126 katsojaa, eli käytännössä joka neljäs mun seuraaja olisi käynyt katsomassa. Ja kun noit katsoo, niin jostain syystä mun liven katsojista niin 90% koostuu muista kuin mun seuraajista. Eli olisi tosi kiva, jos tykkäätte ja nämä asiat kiinnostaa, niin ottakaa seurantaa. Ja mikä auttaa mua tosi paljon, niin jos käytte noit mun TikTokkeja kommentoimassa ja jakamassa, niin se olisi hieno juttu. FS laittaa, korkojen nostamisella on tarkoitus vähentää kulutusta, joka taas laskee hintoja, ei toimi nyt. No niin, ja sitten jos me halutaan laskea sitä kulutusta, niin mitäs meillä silloin käy? Sitten me mennään taantumaan, eli eihän meillä ole tarkoitus ajaa taloutta taantumaan. Tämä on se nyt se, mä oon puhunut tästä paljon enemmänkin ja puhun huomenna sitten korot
on ekstrassa lisää keskustelua koroista ja siitä, että miten korkoja pitäisi Euroopan keskuspankin ohjata, jotta me ei ajauduttaisi taantumaan ja jotta me päästäisiin tästä stagflaatiokierteestä pois. Ja stagflaatiossahan, missä me ollaan tällä hetkellä, tämän hetken talouden tilanne ei ole mikään nousukausi tai inflaatiokierre, vaan me ollaan stagflaatiossa. Eli ongelma on siinä, että talouskasvua ei synny ja samalla sitä talouskasvua pyritään, yritykset pyrkii tekemään korottamalla hintoja, vastaamalla koronneihin kustannuksiin. Ja tämä on se, mitä pitäisi korjata. Ei se, meillä ei ole nyt ongelmaa, että meillä talous kasvaisi liikaa, milloin nimenomaan se korkojen nosto on oikea keino hillitä sitä talouskasvua ja sitä kautta vaikuttaa siihen, että inflaatio ei lähde nousuun. Mutta nyt meillä on väärät lääkkeet. Ihan sama kuin se, no en ole lääkäri, niin en ala keksimään mitä lääkettä, mutta jos väärää lääkettä määräät väärään tautiin tai eri tautiin, niin ongelmia tulee. Niksutin laittaa, on Markku hyvin positiivisesti yllättynyt, kuin hyvin olet perillä taloustieteestä. Kiitos. Kiitos palautteesta. Samima laittaa, olen edelleen sitä mieltä, että sun tekemä työmäärä ei oikein näy näissä seuraajamäärissä. No joo, mutta toisaalta mä oon tähän asunut liveen kyllä positiivisesti. Sinällään niin kuin se, että mä tiedän millä keinoilla myös seuraajia saa. Esimerkiksi otetaan nyt vaikka rouva valtion pääministeri esimerkiksi, niin hänhän meidän sun ja mun rahoilla niin ostaa niitä seuraajia. Eli jos menette katsomaan vaikka Facebookista tai Instagramista hänen postauksia ja kuka niistä tykkää, niin siellä on aika paljon Intian ja Pakistanin kirjaimilla olevia nimimerkkejä, eli botteja. Ja näitä bottejahan pystyy siis internetistä ostamaan. Ja monet julkikset on jäänyt tästäkin kiinni, eli jos nyt ajatellaan tuommoisen 100 000 seuraajan ostaminen, niin se maksaa muutaman kympin. Mutta se tekee sitten taas sen, että mä oon tietoisesti tehnyt tämän, miten mä oon kasvattanut omaa kanavaani. Mä puhun hyvin rauhallisesti ja asioista. En halua aiheuttaa mitään kiistelyä tai riitoja. Nämä on keinoja, millä on helppo repiä niitä seuraajamääriä. Tai puhut asian sivusta, että se, että mä lähtisin puhumaan vaikka, mitä mä nyt keksisin. No, asuntoasioista mä puhun, niin se vähän rajoittaa sitä, että kuinka paljon se taas ihmisiä kiinnostaa. Mutta sitten se on toiminut niin kuin tosi hyvin, eli tavallaan sitten niin kuin ne, ketkä mua seuraa ja ketkä näitä lähetyksiä katsoo, niin ne on oikeasti kiinnostuneita sitten tästä asiasta. Se, että mulla on 100 000 seuraajaa Intiasta, niin se tekee sen, mä oon muutaman kerran tämän nimittäin tehnyt eri yrityksille, kasvattanut ja myös ostanut niitä seuraajia, niin se tekee sen, että se viesti taas ei näy niillä, ketkä sitten on ne se haluttu kohdeyleisö. Liian usein näkee ihmisiä puhumassa järkeä ilman kunnon taustatietoa, teet tärkeät duunia. Kiitti Niksutin. Tsiikki, huomenna kello 15 korot on liven ekstra. Puhutaan sitten tästäkin oikeastaan. Mä nyt otin tämän tähän, tulee huomenna sitten tämä sama aiheeksi, mutta käydään vähän tarkemmin läpi tätä aihetta ja minkä takia nyt nämä EKP:n korkojen nostot eivät olekaan sitten helpottaneet inflaatiokierteessä, vaan päinvastoin niin syventäneet inflaatiokierrettä ja lisänneet sitten vakavan taloustaantuman uhkaa. Ja mä ei vaan ymmärrä, miksi EKP ajaa meitä tämmöiseen politiikkaan. Tästähän minä ja Marin nyt vähän jo haastettiin tosiaan EKP:tä. Ja sitten varsinkin, kun samaan aikaan EKP puhuu samoilla lauseilla niin siitä, että Italian keskuspankki taas tulee tarvitsemaan tai tulee tarvitsemaan, kevennetään hieman lausuntoa, niin apupakettia, eli ilmaista rahaa. Eli samaan aikaan, kun niillä, kenellä menee kelvollisesti, sanotaan näin, niin niiden maksutaakkaa lisätään, niin toisaalle sitten jaetaan ilmaista rahaa. Ja tämähän tuli siitä tosiaan, että Italiassa oikeistohallitus, mikä voitti Italian vaalit, niin ensi töikseen päätti sitten jakaa italialaisille ilmaista energiarahaa, täysin ilmaista energiarahaa.
koska energiahinnat on noussut. Mutta tämähän on, ei muutu miksikään. Luin just tuossa kirjan, Taktikuksen kirjan, mikä kertoo Rooman historiasta ja Rooman sisällissodista tuossa 60-, no suurin piirtein 100 vuotta jälkeen Kristuksen syntymän, niin ei ole muuttunut muuten sitten Italiassa mikään sitten Rooman aikojen. Siellä on aina johdettu leipää ja sirkushuveja kansalle, niin kaikki menee hyvin. Asunnonvälittäjä on ostanut toisille seuraajia, sanoo Janar. Siis mä teen somemarkkinointia, tai se siis on tehnyt nyt, mä oon keskittynyt kiinteistövälittämiseen. Eli oon konsultoinut firmoja siis somessa ja somejuttujen kehityksessä. Nyt teen itse kiinteistövälitystä ja keskityn tähän. Ootko puhunut Neitsytpolun ykkösen asukkaan kanssa, kuinka hyvä ilmapiiri siellä on naapurien kanssa? En ole muuten puhunut, se ei ole, en ole tehnyt toimeksiantoa, niin en ole niin tarkasti haastatellut vielä kyseistä kohdetta. Mutta kyllä Sami, mä laitan mieluummin mulle privana viestiä, ei ehkä ihan julkiseksi oteta tuota keskustelua. Toki en ota siihen sen enempää kantaa tässä. Moro Jyrki! Kiitti Sakke. Joo, viikset on otin vähän varaslähdön kieltämättä tähän Movemberiin, mutta ja sitten ajoin tänään tuon parran, niin kyllä se noi viikset niin kuin korostuu kummasti, kun on muuten tuommoinen siloposki. Janar laittaa, alkaa moni Suomessa ole vaikeuksissa energialaskujen kanssa. Joo, niin, tässä meillä on öljylämmitys siis, ja tokihan toi öljyn hintakin on noussut, mutta öljyn hinta on vaan noin kaksinkertaistunut, vaan. Itse asiassa aika kauhea summa sekin. Mutta sähkön hintahan se, jos oltaisiin Helenillä jatkettu, niin se olisi pikkasen 9-kertaistunut. Eli sähkön hinta 9-kertaistunut niin kuin 2 vuoden aikana, niin on se aika hurja. Jats, moro, sinnekin päin. Korot tulee alas, eli edelleenkin uskon, että koroissa on laskupaineita, mutta huomenna hei korot on livessä vastaan, että miksi koroissa on laskupaineita? Pitäisikö viikset myös ajaa? No en mä tiedä, toistaiseksi täällä on tainnut, nämä viikset menee kyllä ihan selkeästi sen mukaan, että mitä TikTokki sanoo. Huomenna korot on live kello 15. Meillä on firman pikkujouluristeily kautta firman huoneistoketjun 30-vuotisjuhlaristeily, niin Tallinnaa lähdetään torstaina lähdetään ja sitten perjantaina vielä omia menoja siitä eteenpäin, niin on vähän viikko täysi. Ja sitten keskiviikkona tosiaan toi Slassi, mä oon muutamassa tapahtumassa vieraana brittien suurlähetystössä ja Ruotsin suurlähetystössä muun muassa. Jatsi laittaa tietää herätä yötöiltä, okei. Mikä on mielestäsi Itä-Helsingin nouseva alue, josta kannattaa ostaa ensiasunto? No lasket sä Myllypuron Itä-Helsingiksi. Sehän on semmoinen väli-itä, lähi-itä. Mutta kyllä mä Myllypuro voisin user sulle suositella. Mutta sitten kannattaa katsoa toi mun TikTokki tuosta Myllypuron korjausrakentaminen, lisärakentaminen ja Myllypuron vuokrat aiheesta. Siitä kannattaa olla hereillä. Eli se on tällä hetkellä niin kuin se on niin kuin iso asia koko Myllypuron asuntokaupalle, mistä pitää tietää, jos sä oot ostamassa tai myymässä asuntoa Myllypurosta. No niin, ja se ei muuta kuin hereille vaan. Huomenna tosiaan asunnot live korot on. Joo, Toni tuli meille töihin. En ole vielä, mä yhden viesti heitin hänelle. En tunne siis Toniin, mutta eiköhän me Toni Nieminenkin saada tänne asunnot liveen. Me ollaan siis samassa firmassa töissä.
Joo, Myllypuroja. Hei, Kontulasta mulla olisi yksi kaksio kaupan tuosta Keinulaudan tieltä. Siinä on kanssa, mä itse asiassa veikkasin, että sen tulee ostamaan joku sinkku ensi asunnoksi. Ennen mä olisin ollut aika varma, että se menee sijoittajalle, mutta nyt on ollut vähän hiljaisempaa tuossa sijoittajamarkkinalla. Mutta käykää tsekkaa tosiaan Markku Mutanen ja Keinulaudan tie 10, niin sieltä löytyy tosiaan toi mulla myynnissä oleva kohde Kontulasta. Mä käyn mielellään sitä esittelemässä. Pihvi laittaa, kannattaako nyt Helsingistä myydä pikimmiten asunto ennen kuin muuttuu islam-kalifaatiksi? No, mä uskon, että Helsingillä on vielä toivoa olla täysin kehittyvä kaupunki monellakin tapaa. Ja en suosittele siis asuntoa myymään. 5 vuoden päästä saat paremman hinnan asunnosta kuin nyt. Mutta jos oot vaihtamassa asuntoa, ota yhteyttä markkumutanen.com. Janar kysyy asuntomarkkinoista. No, mä pidän siis Stadin pulssia, eli käyn läpi asuntojen hintamarkkinaa Helsingissä, ja tuossa kauppalehtihän lähti mua peesaamaan ja huomasivat, että asuntomarkkina oli romahtanut kappalemäärällisesti lokakuussa verrattuna viime vuoden lokakuuhun, eli puolet vähemmän tehtiin kauppoja kuin viime vuonna, mutta hinnat laski samalla vain, mun mielestä vain 6%, ja tämä kertoo enemmänkin siitä, että asuntoja joo tuli myyntiin, mutta niitä ei saatu myytyä siihen hintaan, mitä taas sitten myyjät halusi. Ja tämä on niin kuin mun mielestä, tämä on meillekin aika haastava tilanne välittäjille, että mieluummin en haluaisi kohteita myyntiin, mistä tavallaan asiakas haluaa hinnan, mitä niistä saatiin 21-20 vuosina. Sitä hintaa ei tällä hetkellä siitä asunnosta enää saa. Eli jos sä oot ostanut sen ylihintaa vuonna 2020 sen asunnon, niin tällä hetkellä sä et siitä voittoa saa. Ne on vähän haastavia kohteita tällä hetkellä. Niistäkin tuossa puhuin lähetyksen alkupuolella. Ja mä alan pikkuhiljaa lopettelemaan tämän päivän asunnot liveä. Otetaan huomenna vaikka pikkasen pidempi asunnot live. Korot on extra. Ja käydään siinäkin läpi nyt tätä asiaa, että mitenkä tässä nyt kävi niin, että kaikki yllättyivät, että ne korkojen nostot eivät nyt sitten katkaiseetkaan inflaatiokierrettä, vaan päinvastoin inflaatio nousi, koska korot nousivat. Tästä mä puhuin, mutta aika moni huuteli, että ei voi olla noin. Mr. Sass kiitti seuraamisesta. Joku muuttaisi Helsinkiin, jos mä maksaisin. Ei löydy nyt ihan käyttötililtä 380 000 €. Moro Seppo. Mutta joo, tässä tämän päivän asunnot live. Huomenna vielä tosiaan korot on extra ja sitten loppuviikkoon Slassia ja Tallinnaa. Katsotaan, jos tehtäisiin Tallinnasta joku pieni Tallinna extra taas. Ja ei sen kummempaa. Jos sä oot harkinnut asunnonvaihtoa Helsingissä, haluat hyvän valittajan, mikä myy asuntoja myös vaikeina aikoina, ota yhteyttä markkumutanen.com. Moi moi!